peräti 5 maalia, kun Winnipeg murskasi St. Louisin maalein 8-4. Avauserässä Laine osui kerran, toisessa erässä verkko heilui hattutempun edestä ja kolmannessa erässä nähtiin vielä illan 5. maali. Edellisen kerran NHL:ssä on tehty 5 maalia yhdessä ottelussa vuonna 2011, kun Detroitin edustanut Johan Franzén osui 5. Suomalaisista Laineen lisäksi vain Jari Kurri on tehnyt NHL-ottelussa 5 maalia. Kurri paukutti 5 osumaa kaudella 83, kun Edmonton voitti New Jerseyn 13-4. Laine johtaa nyt NHL-maalipörssiä 19 tehtyä maalia.